Ystävyyden sitoo kilometrit ja lauletut laulut. Yhdessä painetut taulut ja nauretut naulut. Katso yhä levellä, kyväl vedetään sydän edellä. Kun pyhällä hengellä nää biisit tehty sydän verellä. Nykyään merellä. Moi, me ollaan nyt täällä vierulla. Moi! Moi, ketä sun nimi on? Hiina. Moi. Moi. Ketä sun nimi on? Se on ketä? Eikä ole. Kärrypyörä mikin kanssa. Wow. Moi, tässä on nyt Ama. Aino. Joo, ja tässä on meidän ekan treenin dress code. Meillä on jokaisella treenillä oma dress code, niin tässä on meidän joukkuepaita, siis musta alas. Yes. Nää nimittäin sit tulee siihen vlogiin nää sun kommentit. Koko. Moi. Nyt meidän lämpöohjaaja, että me tehdään akroja. Hyvä Anni! Woo! Nähti, hyvä. No niin. Me kokeiltiin just, ei mä pistetä. Me tehtiin, me kokeiltiin just akrot ja nyt tehdään opening akrot. Kokeilut. Moi! Me tehdään nyt noita voltteja. Voltteja, joo. Ja aamu on meillä korvaamassa. Hyvin meni. Joo, tosi hyvin meni. Ja nytten pääsee syömään. Sitten meillä on stuntti ja heittotreeni. Ensimmäinen treeni on ohi. Mitkä fiilikset? Tosi hyvät. Jee! Moderni, hieno lautanen. Me käytiin äsken syömässä. Ja nyt me mennään. Nyt mennään pienelle kävelylle ja sitten treeni 2. Jippii! Yeah. Täällä on ihan uskomattoman hyvä keli, siis täydellinen vieruleirisää. No niin ensin. Oltiin siis äsken syömässä. Me oltiin äsken syömässä. Ai mun vatsaa sattuu! Nyt meillä on teematreeni. Joo, tässä on meidän asut. Eli vaakatuplat. Joo. Milloin pääsee esittelemään hashtagit? Mikäs toinen? Se oli se hit-puolikertikka kaikille. Käykö se? Käy. On hit tässä. Mitä fiiliksiä, Enni? Hyvät fiilikset. Tuleeko tänään vaakatupla? Ehkäpäs. Kuulostaa hyvältä. No mitäs fiiliksiä meidän valmentajallamme on täällä tänään? Tosi hyvä. Hyvä. Entä varavalmentaja? Nyt tulee hashtagien esittely. Noniin. Aiko. Stand by. Juju. Sanoin stand by. Jasso. Kuka se Onni? Mikäs toi olla amigoon? Se on koira. Okei. Mitkä ovat päivän toisen treenin fiilikset? Yeah. Nonni. Yes. Heissan! Nyt on senkin huoneisiin. Ja sen jälkeen me mennään syömään päivällistä. Ja
Ja sit sen jälkeen meillä on päivän viimeiset treenit. Just in case. Se on fiksu. Jos te yöllä eksytte ja hävitätte oven. Nyt me mennään syömään. Ananas. On täällä ruokana tortilloja. Ja nachoja. Mitä tää on? Mitä mieltä ruuasta? Todella hyvän näköinen. Noel on vessassa jumissa. Anteeksi. Onnilla on toinen kauppa. Kai sä oot ihan ok. Niinku et... Okei, no oota, mä tuun sinne. A few moments later. Okei, nyt mä käytän mun täysvoimaa. Meanwhile. Vähän on puristuksia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, YK, 3, 6, YK, 3, 6, YK, 3, 1, 2, 3, 4. Mitä nyt tehtiinkään? Nuoret treenissä. Asia Meillä on nyt päivän viimeiset eli kolmannet treenit käynnissä. Teemana vanhin joukkuepaita. Tossa on mun valmentaja Venla Hattunen. Millä fiilik? Ella oli mun pohja silloin, kun oli toi paita. Niin, 2016 Attika. Tää liittyy puroon jotenkin. Nyt te saatte arvaa slippaa ja... Arse slippiin luovempaa. Mitä mä sanon? Päivän vikatreeni on nytten ohi. Joo, oli hyvä treeni ja on ollut pitkä päivä ja nyt mennään huoneisiin ja sitten iltapalalle. Mitä tuolla tapahtuu? Noppatsyö nousee. Meidän valmentaja Miiro tekee nopasta nousijan. Hyvä noppa! Oli hyvä. MP. Mä sanoisin, että täyskymppi. Ihan sikahieno paikka. Wow! This my shit. All the girls stop your feet like this. Nyt mennään iltapalalle. Sinne mennään. Emilia, mut pitää semmosen hyppyn semmosen. Vau! Oota mäkin koetan. Hei, tehdäänkö samaan aikaan? Täällä tehdään nyt hierontaa selälle, että huomenna sitten jaksaa taas. Kyllä. Kello on nyt 8:30 kohta. Joo. Ja mennään aamupalalle. Herättiin 8. Noin. Moro! Huomenta! Onko sulla? Niin, nyt
Hiukset mitään. Lippit päähän ja tuemille. Se on meno. Tulee polvet pystyssä. Siis mennään kyllä vähän arpaunen mukaan. Siis Helmi ja ne on mun huoneessa. Mut mulla ei korttia sinne. Se meitä ohi jo. Se on kiinni. Huomenta! Shine, shine, aamupala suun. Sieltä tulee Julia. Itse kuningatar. Julia ja Tanja. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Hiukset vähän lentää korvat. Tänään vielä 2 treenit. 10 alkaa ekat ja sitten vikatreeni on kisasimulaatio. Voidaanko näpää samaan aikaan? En yrittänyt. Aamulenkillä juoksemassa. Hei, mä kuvaan, kun mulla on Julian puhelin. Ollaan aamulenkillä juoksemassa aamupalalle. Kyllä, hyvä ottaa tällaiset verkot tähän ennen päivän treenejä. Sisäpiiritieto kaikille. Meidän valmentaja Julia Salminen pelaa Coinmastersia. Tuli just ilmoitus puhelimeen. Ammentaa. Miten nukuit? Hyvin. Miten sä nukuit? Miten te nukuitte? Paitsi että meidän yläkerrassa pikkulapset juos ja misteli. We love pikkulapset. Nyt menemme day 2, treeni 1. Tuolla lisää meidän kavereita. Kuvaan niitä. Eikö toi työnnetä? Mä vaan vedin. Seela, mitkä on fiilikset? Hyvä fiilis. So valmis treenaamaan. Kyllä. Entä aamu? Kiia, mikä fiilis? Moikka. Linda. Hyvä fiilis. Enni. Hyvä fiilis. Olivia. Kertokaa kaikki mikä fiilis. Oikein hyvä fiilis. Tanja, mikä fiilis nyt? No ihan jees. Mikä fiilis? Jep, hyvä fiilis. Moi! Noella on varmaan taas vessas jumissa. Joo, meillä alkaa nyt treenit. Hyvä Iida, hyvä Noel, hyvä Emmi. Voidaanko kertoa tässä? Kerro Enni. Täällä on kaikilla hyvät ruuat. Meillä oli kampelaa ruokana. Juu, ja kanaa, ja sitten tonnikanasalaatia ja toffua. Niin hyvää. Nyt on puvut päällä ja meillä on pian kisasimulaatio. Moi! Nyt meillä alkaa kohta kisakontrolli tai simulaatio tai sellainen. En mä muista mikä se oli, mutta joku sellainen. Ja sitten meillä loppuu leiri tämän jälkeen. Let's go Ferine. Turgoos. Mikä tasan kuukausi? Mitä? Kisoihin. Et ihan hyvin aikaa vielä, ja teillä menee näin hyvin jo. Nyt
on Vierumäki viikonloppu paketissa ja lähdettiin kohti Lahtea. Ja nyt mennään kotiin nukkumaan. Väsy painaa, mutta oli kyllä kiva viikonloppu. Ja ikimuistoinen ja antoisa leiri. Oli. Ja tästä kohti uusia treenejä ensi viikolla. Ja Elly, Kemi ja Mämmi kiittää. Se on moro.